ilmataistelukeskuksen näkökulmasta ja HX:n Eval-tiimin näkökulmasta mennyt HX Challenge sujuu kokonaisuudessaan erinomaisesti ja ollaan erittäin tyytyväisiä siinä aikana saavutettuihin tuloksiin, jotka on osaltaan vahvistanut meidän käsityksiä siitä, että minkälaista suorituskykyä nämä kandidaatit meille on tarjoamassa. Yhteistyö on itse asiassa alkanut jo useampi vuosi sitten ja etenkin HX Challengein aikana yhteistyö meidän HX Eval-tiimin, ilmataistelukeskuksen koelentäjien ja kandidaattien paikalle tuomien lentäjien ja oikeastaan koko tiimien kanssa sujui täysin saumattomasti ja yhteisymmärrys eri asioiden toteuttamistavoista ja erilaisista ongelmanratkaisuista löytyi hyvin nopeasti, luontevasti ja joustavalla tavalla molemmin puolin. Kokonaisuudessaan saavutimme testeille asetetut tavoitteet erinomaisesti. Sääolosuhteet eivät sinällään estäneet yhdenkään kandidaatin osalta suunniteltujen testien läpiviemistä ja testiohjelman sisään rakennettu joustavuus, johon molemmat sekä kandidaatti että meidän oma henkilöstömme olivat sitoutuneet, mahdollisti testausohjelman kokonaisuuden läpiviennin suunnitellusti. Tietenkin odotimme ehkä hieman kylmempää säätä, enemmän lunta, jopa räntää, rakeita, mitä nyt yleensäkään on odotettavissa tässä Suomen talvessa, mutta testipisteiden osalta ja testiohjelman kokonaisuuden osalta sää ei muodostunut sellaiseksi tekijäksi, joka olisi vaikuttanut näihin testien lopputuloksiin. Ja ennen kaikkea kaikki kandidaatit joutuivat valmistautumaan näihin meidän haastaviin olosuhteisiin jo etukäteen. Ne tulivat tänne paikalle ja varmasti näkivät myös sen sään aiheuttamat ongelmat ja haasteet tässä meidän toimintaympäristössä kukin oman viikkonsa aikana. HX Challenge onnistui juuri kuten toivoimme. Saimme koelennoista kaikki ne tiedot, mitä haimme. Lensimme melkein 40 koelentokierrosta, 10 maaleja vastaan ilmassa ja maassa. Jokaisessa lentokierroksessa teimme 10 testipisteitä ja jokaisessa niissä keräsimme taulukokaupalla testidataa. Ehdokkailta saamme palautteen mukaan olemme toteuttaneet hävittäjän testaamisen erittäin korkealla tasolla. HX Challengein valmistelu ja toteutus opettivat Satakunnan lennoston henkilöstölle paljon. Saimme kokemusta suuren, kaikkien puolustushaarojen järjestelmistä koostuvan testikentän rakentamisesta ja sitä operoivan noin 200 henkilön johtamisesta. Opimme paljon uutta normaaliolojen toimivaltuuksilla tehtävästä suojaamisesta maalla, merellä ja kyberulottuvuudessa. Teimme yhteistyötä Finavian, poliisin, Trafin ja Tullin kanssa ja tietenkin opimme paljon isäntämaatuen antamisesta Suomesta operoiville sotilaskoneosastoille. Meillä on velvoite tuottaa päätöksentekijöille arviomme siitä, että onko kandidaatti suorituskykyinen aina 2050-luvun loppuun saakka. Samalla käytämme tätä kehityspotentiaalin arviointi- ja herkkyysanalyysityökaluna. Eli tarkastelemme sen avulla, muuttuuko kandidaattien välinen suorituskykyarviointi, kun huomioimme heidän kehityspotentiaalin mukana jatkokehityksessä. Kehityspotentiaali jakautuu meillä 2 osa-alueeseen: uskottavuuteen, soveltuvuuteen ja vaikuttavuuteen. Uskottavuudella arvioimme, onko tämä uskottava, että kandidaatti pystyy tuottamaan tämän kyvyn aina sinne 2060-luvulle saakka. Siinä käytämme kriteereinä esimerkiksi konemääriä, tuotantomääriä, aikaisempia meriittejä eri kehitysohjelmista sekä myöskin heidän asettamia kehitysohjelmia. Soveltuvuus ja vaikuttavuus taas arvioidaan sen mukaan, että onko tällainen kunkin kandidaatilla kapasiteettia lisätä esimerkiksi runkoon liitettäviä järjestelmiä, sensoriteknologiaa ja minkälaista asekuormaa sinne voidaan liittää. Tämän perusteella teemme sitten arvion, kuinka hyvin tätä kandidaatti voisi parantaa omaa kehitystään, omia suorituskykyjään tulevaisuudessa. HX Challengein jälkeen seuraavana vaiheena meillä on keskittyä tänä keväänä neuvottelukierros 4, jossa pyrimme optimoimaan kunkin kandidaatin tuottaman kokonaisratkaisun. Tämän jälkeen siirrymme vielä 3. todentamisviikkoon ja kesälomien jälkeen menemme ulkomaille kandidaattien kotimaahan todentamaan tietoa heidän asettamissaan paikoissa. Se saattaa olla lentotoimintaa, simulaattorilentämistä tai sitten laboratoriotestejä. Tämän jälkeen alkaa varsinainen analysointi täällä kotimaassa. Ensi vaiheessa tuotamme HX Challenge-tiedon pohjalta todennuksen, onko se saatu tieto meillä oikeasti totta. Analysoimme täällä saadun kaiken mittavan datan ja sen perusteella rupeamme luomaan sitten mitta-arvoja seuraavaa arvioinnin vaihetta.
Tässä toisessa arviointivaiheessa tuomme simuloidun sotapelin pohjaksi mitta-arvoja, jolla pystymme katsomaan, mikä on koneen selviytymiskyky ja kyky tuottaa ja selviytyä tehtävistä. Tämän jälkeen meillä alkaa tarjousten evaluointi ja tämän jälkeen teemme sitten varsinaisen sotilaallisen suorituskyvyn arvioinnin, eli operatiivisen sotapelin. Tavoitteena on, että vuoden 2021 aikana Puolustusvoimat tekee puolustusministerille esityksen hankittavasta HX-järjestelmästä. Lopullisen päätöksen hankinnasta tekee Suomen hallitus vuoden 2021 aikana.